Yhdistelmähiidossa maaliin neljäntenä oli jo hieman lupa ajatella Niskasen jatkomatkoja ja niistä erityisesti huomista kympin perinteistä, vaikka vähän menestysmielessäkin. Kympin peritsa tuossa radalla väliaikalähöllä, niin kyllä sanotaan, että niinku, jos kaikilla toimii välineet ja ei tule mitään haavereita, niin kyllä siinä vaan kolme kovaa kuntoisinta saa ne mitallit, että se on karu totuus, että kyllä tuossa radalla ja täällä korkeudessa niin kunto ratkaisee, että niin toivotaan, että huolto onnistuu myös huomenna ja itse saisin sitten kaikkeni annettua ladulle ja sitä kautta pääsisin taistelemaan niistä mitalleista. Ei missään muualla tuommoisia ylämäkiä ollut, että kyllä monessa muussa paikassa jo varmaan yksi kolmasosa nousua olisi jo pitkä pätkä ja sen jälkeen päästäisiin helpompaan radan kohtaan, mutta tuolla vaan sitten työpätkä jatkuu, että semmoista pahaa oloa pitää sietää huomenna. Niskanen valmistautuu huomiseen kisaan mitä todennäköisimmin uransa parhaassa kunnossa. Onko sen henkilökohtaisen olympiamitalin aika nyt tai ei koskaan? Kyllä sen tiedostaa, että huomenna on tärkeä kisa ja kisa, mitä on pitkään odotettu. Ja se jännittää, mutta ei sitä kannata liikaa stressata. Ja sitten se menee mönkään, jos sitä alkaa niin jotenkin... Kyllä sitä miettii koko ajan, mutta sitten sitä jotenkin, niin kun se menee yli, niin sitten se menee yli ja ei varmasti pysty sellaista tulosta tekemään, mitä ottaa jotenkin niin kuin rauhallisemmin mutta silti odottavaisi, niin kuin silti lataa siihen kaikkensa. Ja matkana huomenna siis 10 kilometriä perinteistä ja väliaika lähtönä mennään. Sitten